Oho, tää pätkäs vähän. Oota, elä uudestaan lyö. Näytää tuossa. Toinen puoli. Sori, video pätkäs. Lyö uudestaan. Oota, mä pistän tätä tähän alas. Uusin taisko. Noniin. Lyö se vaan siitä mua. Ei vittu. Oota, elä saatana. Näytä toinen puoli. Lyöpä toisella puolella kirvestä. Eipä lyö. Eikö lyö? No niin, ota. Nyt mä lyön toisella puolella sitä kirvestä. Ota. Noniin. Oho, se ei oikein näkynyt. No niin, uudestaan. No, ei se kovin paskaksi mennyt. Elä saatana se ihan vieressä. Ai saatana. Ai vittu. Toinen pää. Sekataanpa toinen puoli. Näin paljon sitä iPhonesta jää jäljellä. Näytä sitä kameraa. Näytä toinen puoli. Sä olet vielä kiinni siitä. Nyt tehdään loppusmässä. Anna meikä lyö kerran. Loppusmash.